Kaakkois-Suomen meritaimenkanta aletaan elvyttää. Suomi ja Venäjä ovat aloittaneet yhteisen projektin, jonka tavoitteena on maiden välisten rajajokien kunnostus meritaimenille sopivammaksi. Kokonaisbudjetti on noin 1,5 miljoonaa euroa, josta valtaosa tulee EU-naapuruusohjelmasta. Keskitytään kaikkeen toimintaan, mitä valuma-alueella tapahtuu. Aina metsätalouden vesien suojelusta itse jokijuomiin kohdistuviin toimenpiteisiin. Eli tehdään tällaisia Suomessa ja perinteisiä koskikunnostuksia, poistetaan vaellusesteitä, että kalat pääsee ylävirran kutualueelle. Ja toki tosiaan puututaan kaikkeen kuormitukseen, mitä valuma-alueella tapahtuu, ja koitetaan saada vedenlaatuakin parantumaan. Tämän hankkeen, kun se menestyksekkäästi viedään läpi, tämä kaakkois-suomalainen meritaimenkanta on turvattu. Несомненно, требуется и в России, и в Финляндии, потому что вид проходной, то есть он не знает границ, он по акватории реки гуляет и в одной стране, и в другой, соответственно, охрана в какой-то одной стране, оно будет малоэффективно, в общем-то. И кроме этого, охрана требуется как в реке, так и в море, конечно. Kotkan Pelikarhut voitti eilisiltana naisten koripallon Suomen mestaruuden.